Ensin väinen laser kehitettiin Yhdysvalloissa vuonna 60. Laseria käytetään muun muassa CD-levyjen lukemiseen. Laseria käytetään teollisuudessa, pitsauksessa ja leikkauksessa. Lääketieteessä laseria käytetään kirurgisiin tarkoituksiin. Maailman tehokkaimmat lasereet pystyvät noin petavaatin hetkelliseen tehoon. Vuonna 2009 yliopiston fyysikot kertoivat aikeesta nostaa tehoja tuhat kertaisesti ja nostaa tuhat kertaisesti yhteen eksavattiin. Laserin vaarallisuus perustuu pitkään kantavaan ilmassa jo pienen tehon. Laserin säteily voi aiheuttaa näkövaurioita. Laserit on turvallisuusluokiteltu luokkiin I-IV. IV-laser voi polttaa iholle palovapan hetkessä. Maailman tehokkaimmat laserit pystyvät noin petavaatin hetkelliseen tehoon. Vuonna 2009 yliopiston fyysikot kertoivat aikeesta nostaa tehoja tuhat kertaisesti ja nostaa tuhat kertaisesti yhteen eksavattiin. La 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 Science fictionissa laser esitetään usein virheellisesti. Esitetään virheellisesti toisin kuin Star Wars elokuvissa laser säde ei koskaan näy tyhjiössä. Ei näy, ei näy tyhjiössä. Lasersäteen eteneminen on yleensä esitetty aivan liian hitaana. On hitaana esitetty muistuttaen perinteisen suorasuuntausammuksen etenemistä. Maailman tehokkaimmat laserit pystyvät noin vetavaatin hetkelliseen tehoon. Vuonna 2009 yliopiston fyysikot kertoivat aikeesta nostaa tehoja tuhat kertaisesti.